päivää vietettiin jälleen tänä vuonna perinteisesti 19. päivä heinäkuuta. Vierailimme muutaman vuoden tauon jälkeen Sallapäivillä ja voimme todeta, että nykyinen paikka, jossa juhla järjestetään, on varsin mainio, erittäin mainio ja hyvä ja toimiva paikka. Juhlakansaa oli saapunut paikalle melkoiset määrät, useita tuhansia. Tarjolla oli kaikenlaista myytävää, suun makeaa, tekstiilejä ynnä muuta. Ja väki tuntui viihtymän todella hyvin. Tässä seuraavana kunnanhallituksen puheenjohtajan Petteri Salmijärven aloitus. Hyvää Sallapäivän juhla yleisö. Minä olen Petteri Salmijärvi, Sallan kunnanhallituksen puheenjohtaja, ja minulla on tänä vuonna kunnia tuoda Sallan kunnan tervehdys Sallapäiville. Ihan aluksi täytyy todeta, että oli meillä kyllä jälleen kerran onnistuneet äinpäinpäivät ja koko homman kruuna on vielä perinteinen Sallapäivä, Sallan nimipäivä, jota tänään saamme yhdessä juhlistaa. Tarjolla todellakin oli myytävää tuotteita kaikille, tekstiilejä, suuhun makeaa. Tarjolla oli myös kulttuuria ja tietenkin ruokapuolella sitä perinteistä kuivalihavelliä oli tarjolla. Ja sehän maistui ja taisi käydä sillä tavalla, että vellit loppu vähän kesken. Oli nimittäin sen verran paljon kansaa paikalla, kuten kuvasta näkyy tässäkin. Kiitämme seurastanne ja muistakaa tilata kanava. Kanavalta me löytyy paljon Salla-aiheesta materiaalia, toki myös muuta materiaalia ympäri Suomen. Kanavan tilaaminenhan ei maksa yhtään mitään, pysyt vaan ajan tasalla. Kiitos seurasta.